Eli tässä on pohjavoide. Täytyy löytyä myös jokaisen kuntohiihtäjän pakista. Eli tää on ase täydellisen pertsahiton nautintoa. Saadaan kulutuskestävyyttä sinne kelivoiteluun. Pysyy pitempään kuin kilometrin, kun laittaa tätä vähän alle. Ja yleensä näiden levittämiseen tarvitaan pikkusen lämpöä, koska nämä on aika jytkyä tavaraa. Joten esimerkiksi tämän pystyy laittamaan raudalla taikka kuumalla puhaltimella. Pikkusen lämmittää sipasta pohjaa. Kaunis pinta ja se on siinä. Sitten löytyy myös pohjaliisteri. Eli erityisen tärkeää kuluttavilla karkeilla keleillä, jotta saadaan pysyyn koko lenkin se pito siellä suksen pohjassa, joten kauppaa vaan ja ostaa pohjaliisteriä ja pohjapurkkia. Eli mulla on tässä tämmönen demonstraatio. Tässä on kelivoide. Ei pysy. Pohjavoide. Se on vielä kankaan päässä. Tossa.